Kaksi ainakin. Ai! Ai! Suora latinki tosta konekiväristä. Ota sinäkin suora latinki tästä! Mitä helvettiä, Lara? Ei vittu aika ruveta taitoluistele. Jännittävää, kun ne vaan jää seisomaan noitten... Kuka, mitä, missä, häh? No, pää ylös. Psh. Of course I am. You're throwing things at me! Ouch. Tuo varmaan sattui. Noni, nyt rauhoittu. Jara, nyt ammu! Ammu! Ei! Ei! Et saa menettää! No niin, hyvä pappa, näytä niille! Ei! Fuck this shit! Mä menin katsomaan, selviytykö se? Kyllä se varmasti selviytyy jollain järjen taidolla. No. Grim. I'll make them pay. No, mene ensin katsomaan, että onko se oikeesti kuollut. I've got to get to the palace. Niin mä uskon, että se on kuollut. En usko sitä. Lara, nyt ei ole oikea aika pelleillä. Toi oli liian... Hypätään tähänkin. Mennään eteenpäin. Noin. Tästä se tipahtaa. No okei, on aika varma, että se kuoli. Ja minäkin olisin kuollut tommosen jälkeen, vaikka aika terästä olenkin. Mikä minnekäs mun pitää mennä? Tuolla on toi palatsi. Tästä ylös. Tästä jos tipahtuu. No niin, Lara, nyt juostaan niin saatavasti. Ei kun kiivetään. Nyt sattuu. Ota kiinni! Hui. Kuka? Ai. Roth! Ihanaa! Siellähän sä olet, mä jo kaipasin sua. But he wouldn't let them. Grim, you stupid bastard. Onks toi oikee tapa puhua kuolleelle toverille? No, don't be sorry, Lara. Just make it count. We'll raise a glass to the old man when we get out of here. I'm going to try and get closer. Can you cover me again? Täällä on aika paljon jengiä. Yeah. I've got a clear sight with my rifle until the palace wall. Okay. Kuulen tammun minua. Rescue chopper N888RC responding to SOS inbound from Freighter Trinity. This is Conrad Roth of the Endurance. Do you copy? Lara, did you hear that? A rescue helicopter is inbound. That's great news, Roth. Set up a signal. I'm going in for Sam and the others.
But Lara, se sun suu liiku. This isn't like the pilot, Roth. I got Sam on the vähän liiku. I'm getting them out. Jätetään se skill point pois alta. Brawler. Ehkä tää on paras. No niin, ja sit katsotaan mitä saatais noihin aseisiin. Jotain kivaa. Tähän olisi kiva saada joku vakautin. Rifle pull on grip that helps steady with one while leading. Siis mullahan on tää jo. Recoil. Tää on tämä. Muscle break. No niin. Jatketaan eteenpäin. Ei vielä lopeteta. Musta tuntuu, että tästä tulee mun pisin video nyt. Vähän aikaa. Ei se tietenkään teille ole paha, kun kuitenkin pätkin nää 15 minuutin mittaisiksi, mutta... Mutta tota... Silti. Ne ei kyllä hirveesti luottaa tähän siltaan, mutta... Kai se on pakko. All right, Lara. That bridge is swarming with guards. Yes, I can see that. Great. Any ideas? It'll be tricky. But you can probably make your way across underneath. I was afraid you were going to say that. Don't worry. I'll be covering you the whole way. Tulinuolet niitä pitää olla. Miksi käyttäisin normaaleja nuolia, kun tulinuolet on niin paljon hienompi? Niistä tulee isompi pammaus. Eli alta käsin. Alta käsin, niin sä sanoit? Tää kun Mirros hetki, kun yrittää keksiä tuota reittiä ylös. Yksi reitti ylös, mutta kuitenkin pitää, se pitää... Ui. Siinä oli aukko. Lara, I've got them in my sight. Here goes. Minä en kyllä suostuisi tällaisen. Joo, paikat hajoo. Tuntuu niin. Don't worry. If they didn't, then she'll come to us. Father Matthias will send us to the Oni if we don't find her. Only if we fail. And Legas. Shouts of confusion and panic. I thought I lost you, girl. Are you okay? Mihinkäs tästä? Stop! Don't move! They'll see you! Wait! Idiots! He's too far away! You won't hit him with these fucking... Go now! Tämä oli jännittävä. Stop! Hold it! Almost got him! Stop! Move! Yes! Kiitos, Ro. Stop! Wait, wait. Kiitos, Roth. Olet ihana. Lara, I think you're clear. Saako nyt kiivetä ylös? I think that makes us even. Lara, look out! Lara! I'll break this girl's neck! Surrender! No! Eikä! Mä tiedän, että mun pitää painaa tällaisessa tilanteessa. Is she dead? Lara, there's too many of them. Get out of there. Joo, koko ajan, etkö sä näe? Ei. Tommosessa tilanteessa mä tiedän, että mun pitää aina painaa jotakin. Yritän pysyä tästä niinku sellain valppaana. Ei Lara, nyt juostaan. Ai. Ei. Jahas.
asu hutiin. Olen kuullut tässä videossa enemmän kuin muissa yhteensä. Lara, there's too many of them. Get out of there! No niin, Lara, nyt juostaan niin saatanasti. Juokse, villilapsi. Sori, Planttis, mä lainaan sua nyt. Juokse, villilapsi, saatana, kauemmaksi ja vitun lujaa henkisedestä. Ei siis huomioikaan, mä olen erittäin altis. I'm heading in. Are you sure about this, Lara? I'll get them. I'll come back. Hyvihän se meni. Me voidaan mennä sinne ja vapauttaa noi tyypit. Sujuuhan se viimeksikin. Niin tota, mä olen hirveen altis noille vaikutteille. Huomatkaa se, että mä saatan lainailla tyyppejä, mutta pistän kreditit. Yritän pistää aina kreditit. Mä oon tosi vähän originaali vitsi. Taas tällanen ihana luola. Ei pysty kulkeen taakse. Lara, miten sun pää kääntyy? No niin, mentäskö nyt? Tuntuu jotenkin jännältä, kun oli just itse eilen uimassa, niin pystyn jotenkin samaistumaan tähän. Tähän Laran tilanteeseen. Niin tosiaan, Plantcroftia, sellaista YouTube-pelaajaa, niin lainasin. Hän oli itse asiassa ensimmäinen Let's Playaaja, jota mä rupesin seuraamaan, joten kreditit hänelle. Hän on tosi hauska. Hauska mies. Tykkään erityisesti hänen Half-Life ja Amnesia-pelaisusta. Kannattaa katsoa. Rescue the Captured Endurance Crew. Mutta mistä? Tässä on kaksi reittiä. Onks tuolla seinä? Onks toi seinä? Ei, kyllä tonne luola menee. Mennään sinne ensin. Täällä on jotain kivaa. Seinä. Oh, shut up in there! I know where I'm going. Täällä on jossain rotta. Ärsyttävää. Miksi sä otat tän pistolin koko ajan esiin? Pistolilla haluu ketään tappaa. Pistolilla kukaan kuole. Father Matthias? Up. Ärsyttävää, kun joku soittaa. Mä en pysty pistää pauselle. Pystynpäs. Anteeksi hetki. Eli takaisin ollaan. Uudesta autosta soittelivat vaan, että vanha Nissani saattaa mennä vaihtoon ja tulee eskortti tilalle. Mutta jatketaan juonen parissa. Eli Father Matthiasin ääni kuuluu jostain kulman takaa. The Sun Queen's children. She brought us here for a reason. I know you want your freedom. I know you want to escape this place. But to do so, we must release our queen. Like us, she is a prisoner. If we can free her, we free Sam! This girl, she carries the blood of this land. She could be the key. The ritual of flames will show us the truth. Himiko, you are the first and the last. Hyvä Lara! Ei! Suoraan päin naamaa! Vladimir! Sori, mun on pakko hämmentyä noista nimistä. Lara, oliko toi nyt järkevä? Taas on laitettu turpaamme niin tunteella. Every creature in nature will turn and fight when its very survival is at stake. So don't think I don't understand you, girl. I've just been doing this a lot. Ready yourself, brothers! Our queen is about to speak! Ei! Nyt joku, Ross, tänne! Look at me!
to be out.